Moi! Nyt olisi tarkoitus testata tämä hiomakivipäkin niin sanottu pikkuveli. Eli mulla on tämä 1000/3000 kaksipuoleinen kivi. Eli punertava puoli on se tonnikivi ja vaaleampi puoli on tämä 3 tonninen. Lukee täällä sivussa. Tulee tämmöisellä omalla liukuesteellä. En siis laittanut tähän mukaan jalustaa, koska tämä on itse asiassa ihan hyvä. Ja hyvän tästä tekee luonnollisesti se, että se pysyy paikalla, mutta koska kivi on riittävän paksu, eli meillä on tässä korkeutta sen verran, että kun siihen vielä laitetaan tämä pieni liukuistematto, niin se irtoaa tästä pöydästä. Eli saadaan niin kuin sormille riittävästi tilaa. Eli jos kivi on pelkästään, sanotaan vaikka tiskirätin päällä, niin silloin voi rystyset hakata pöytään eikä saa tavallaan liikeratoja oikein kuntoon. Paketissa luonnollisesti tulee mukana tämä tasoituskivi, joka nyt on sellainen pakkopulla, joka kannattaa kaikilla olla mukana. Että ilman tätä ei terottamista tule sitten yhtään mitään. Mä just äsken 10 minuuttia sitten lopetin edellisen videon tekemiseen ja siinä mä testasin hiomakivipäkin V3-versiota. Ja ajattelin sitten, että tehdään perään tähän nyt tämä video. Ja tuolla äskeisellä videollahan mä tylsytin ja terotin tämän. Tämä on nyt, sanoisinko nyt, tosi hyvässä tikissä. Pitäähän se nyt taas tylsyttää, eli vähän niin kuin tunnin sisällä niin kuin 2 erotusta ja tylsytystä, mutta nyt en tylsyttänyt ihan niin ympäripyöreäksi. Otti tämä hittiä kyllä aika nyt hyvin. Katsotaan, miten se onnistuu, koska nyt oli tarkoitus terottaa ilman 400 kiveä, eli hyödyntää pelkästään tässä olevaa tonni ja 3000 puolta. Eli mä kävin nyt tuolta altaasta hakemassa toisen tämmöisen yksilön, ja tämähän on olialtaassa, mitähän mulla meni tuohon nyt rupatteluihin, olisiko se nyt ollut se 4 minuuttia, mutta mä oon testannut, että tällä pystyy niinku suoraan aloittaa 2 minuutin jälkeen niinku terottamisen. Tämä imee pirun verran vähemmän vettä kuin noi hiomakivipäkin kivet. Mä en ole varsinaisesti tehnytkään tämmöistä niinku ihan vastaavaa vertailua nyt. Ja nyt se on kiva sama veitsi peräjälkeen katsoa, että miten tämä toimii. Ja pikkusen alkuun tuohon niin tasoituskiveä, siitähän helposti näkee myös, että mitä tuossa pinnassa tapahtuu. Eli käytännössä pinta ei sen koommin niin kuin murentunut. Eli kovasta kivestähän tässä on kyse, eli missään tapauksessa mitään pehmeitä slarrikiveä tässä ei olla käyttämässä. Mutta mikä tekee tästä kivestä sitten tietyllä tavalla unikin verrattuna tuohon hiomakivipäkkiin, on itse asiassa se koko. Mulla on tässä rinnalla nyt tämä 400 tuosta hiomakivipäkistä, ja me nähdään heti, että tässähän on selkeä leveysero. Eli kun hiomakivipäkin kivet on 66 milliä, niin tämä kaksipuoleinen 1000/3000 kivi on 78-79 milliä leveä, lähempänä sitä 7-9, ja silloin se tekee itsestään periaatteessa aivan älyttömän leveä, todella poikkeuksellisen leveä, eli yli standardin, ja jokainen huomaa sen käytössä. Sehän tekee terottamisesta älyttömän tehokasta, ja veitsen liikuttelu on huomattavasti helpompaa, kun se ei pääse keikkumaan sinne päällä. Tämä on asia, minkä moni tulee varmasti arvostamaan, jos siirtyy niistä todella pienistä halpiskivistä 180x60 millisestä, niin tässähän on se karkeasti 2 senttiä lisää leveyttä, niin se on tällä alalla todella paljon. No niin, laitetaan vielä kerta kiellon päälle tuohon vähän vettä päälle ja lähdetään katsoa, että mitä tässä saadaan aikaiseksi. Eli veitsi liikkuu tuossa pinnalla kyllä niin kuin todella sulavasti. Mä sanon, että tulee semmoinen olo, että tämä on pikkusen kovempi kuin toi 800 kivi. Ja luonnollisesti ei ole kyllä niin tehokas kuin tuo 800, että tämähän on tonnikivi. Eli tässä tuntee heti sen pienen eron. Mutta oikeastaan kun mä katson tuota kiven pintaa tässä terottaessa, se irrottaa samalla tavalla metallia, mutta siihen ei kyllä lähde irtoamaan tuota pintaa niin paljon kuin tuossa äskeisessä testissä 800 kivellä. Eli tätä voisi arvostaa kyllä semmoisia ihan tautan terottajat, höylänterän terottajat.
Joo, vaikuttaa kyllä ihan pirun hyvältä. Mähän olen tällä terottanut aikaisemmin, mutta hyvin nopeita pieniä testejä. Eli tämä on nyt itse asiassa tasan tarkkaan minullekin ensimmäinen testi, ja varsinkin näin kovalla veitsellä. Eli tämä Pegasus-sarjan kokkiveitsi, joka on kyllä hintaisekseen aivan armottoman hyvä, niin on tosiaan niin kovuus siellä 6,2. Ja rosteriveitsenä niin ei välttämättä ole ihan helppo terottaa nyt kaikista tehottomimmilla kivillä. Eli se kannattaa ottaa huomioon, jos tätä veistä olet hankkimassa. No niin, itse asiassa mä tein aika pitkän pätkän tossa, eli mä harvemmin terotan noin pitkää. Ja sen huomasi oikeastaan, että yllättävän hyvin. Oli tosi mukava teho. Jos mulla tulee veitsi tänne terotettavaksi ja se olisi näin tylsä, kun mä äsken tuon tylsytin, niin en mä tonnikivellä aloittaisi. Vaan kyllä mä hakisin siihen vielä sen karkeimman kiven. Mä saan tämän teräväksi tällä tonnikivellä. Sehän ei ole se kysymys, vaan kysymys on, että paljon mä käytän siihen aikaa. Eli mulla kun mä ammatikseen myös terotan, niin aikahan on se, mitä mä lasken tässä duunissa, että ei tää muuten kannata tää bisnes. Niin silloin kannattaa käyttää kaikista tehokkaimpia kiviä. Kotikäytössä ehkä tilanne on vähän toinen, mutta niin kyllä mä suosittelen siinäkin miettimään, että kannattaako sitä hankkia sitä karkeimpaa kiveä siihen. Oho, nyt tapahtuu aika lailla ihmeitä tässä kyllä. Tehdään muutamat vähän. Muutama liippaava liike tällä tonnikivelläkin. Mä monesti harrastan sitä tässä just niin kuin lopuksi, ennen kuin siirrytään. Aika kivalta tuntuu. No niin, mennään sitten toiselle puolelle. Eli niin sanotusti logopuolelle. Ja no nyt siinä on kyllä jotain vähän tarttunut. No niin. Kannattaa aina tunnustella se kivi, että siinä pinnassa ei ole yhtään mitään, mistään tarttuneena, niin sitten ei tule mitään ongelmia. Kyllä sama tuntuma tällä 3-tonnisella puolella. Tulee semmoinen olo, että koko piirun verran pehmeämpi kuin tuo tonnipuoli. Vaaleana kivenä tietysti näyttää saman tien ton irtoavan metallin, joka on tietyllä tavalla hyvä asia. Eli vaaleat värit on mukavia, kun se erottuu, että mitä siinä tapahtuu. Tässä on kyllä niin kuin ehdottomasti tehoa. Ja mä tykkään kyllä, vaikka mä sanoin, että tämä on pehmeämpi tämä puoli, niin tämäkin on silti niin kuin kova. Tätä voisi verrata niin kuin moneen japanilaiseen kiveen. Että kyllä mä sanoin, että nyt kun pakettihinta on sillä tasolla, että on vaikea kyllä löytää mitään kilpailevaa, joka olisi likimainkaan tällä tasolla. Tämä on tosiaan hyvä tämä leveys. Tämän kiven se ehdottomasti paras ominaisuus, minkä ymmärtää tasan tarkkaan vasta kun rupeaa käyttämään, on tämä leveys. Eli varsinkin jos terotat tällä tyylillä vaikka puukkoja, sulla voi olla pitkä leukukin tässä. Sä saat tällä leveydellä, joka on jopa 2 senttiä sinne halpiskiviin verrattuna enemmän, niin tehoja ja helppoutta siihen terottamiseen huomattavasti. Toinen on se, että jos sulla on pitkä veitsi, niin on paljon ymmärtänyt, että ihmisillä voi olla jopa vaikeuksia tänne, että saattaa mennä veitsi vähän niin kuin vinkkeliin siinä, niin nyt tämä leveys estää tavallaan senkin ja helpottaa huomattavasti tätä hommaa. Mä tykkään tosiaan tästä tuntumasta. Tämähän on näissä hiemokivipäkin ja tämän kivissä. Tuntuma on erilainen kuin japanilaisessa kivissä, johtuu tuosta massan erosta, mutta nyt se tärkein, mitä tässä haluttiin korostaa, on, että ei ole missään tapauksessa pehmeä kivi olemassa, jolloin me saadaan sille aivan tolkuttoman pitkä käyttöikä.
Ja tehoa on sen verran, että sillä saadaan kyllä ihan mitä tahansa kotityökaluja kyllä terotettua. Tulipan tistattua. Mä nyt oikeastaan tapana on sanoa jotain negatiivista jokaista tuotteesta, eli eihän se ole myyjä, jos ei pysty negatiivista omista tuotteistaan sanomaan. Mutta siis nyt on vaikea löytää sellaista. Eli jos mä sanon, että hinta on kyllä ehdottomasti huokealla tasolla, tehoa löytyy kovienkin veitsien terottamiseen. Jos mä nyt sanon negatiiviseksi, että tämä on karkeimmillaan 1 000 ja itse tykkään aloittaa sieltä 400. Mutta jos tämä ei ole ongelma, niin silloin tästä löytyy nyt se 1 000/3000 ja sitten sieltä itse hiemankin väkeistä löytyy sitten ne versiot, jossa löytyy se 400 kivi mukana. Tai sitten hankkii erikseen tähän sen 400 sen rinnalle. Eli paketissahan tulee tämä 1 000/3000 kaksipuoleinen kivi liukuesteellä varustettuna, tasoituskivi ja onhan mulla luonnollisesti sitten tämä kulmaohjuri, jos sitä haluaa käyttää. Eli ei muuta kuin kovaa käyttöä tällä paketilla. Toimii nimittäin aika monen veitsen kanssa. Kiitos, jatketaan seuraavan videon parissa. Moi!